Morjes YouTube. Tänä viikonloppuna tulee touhultua paljon kaikki veneaiheista, niin ajattelin vähän kuvailla video samalla. Ja tosiaan tässä on tää Ruotsista meille tullut Yamaha V8 perämoottori, mikä pitäisi tähän vauhtiveneprojektiin laittaa kiinni. Mä en nyt tätä vieläkään saanut nostettu pystyyn, kun näissä uusissa koneissa ei ole mitään nostokorvi tuolla kopasissa enää. Siellä on niin paljon kaikki apulaitteja ja viritykset ei sinne simmoisena mahdu, niin näihin täytyy ostaa semmonen erillinen vauhtipyörän päällä pultattava nostolenkki, että ne saa nostettu. Mä semmoista kävin Yamaha Centerit kysymässä, niin se Yamaha virallinen työkalu olisi ollut yli 1000 euroa, niin ei kiitos. Onneksi Jenkeistä löytyi sitten tarvikevalmistaja. Kalliiksi tuli tääkin, kun toimituskulut ja tullit sun muut oli niin paljon, mutta on kaunis osa. Ketä Marine tekin tämmönen. Tää on se osa, mikä pultaan tuohon vauhtipyörän kiinni. Ja tää on sit niinku heidän universaali osa, mihin saa muitakin palikoja ostettu. Samalla ostin Eviruden osan tähän. Eikä nyt vihdoin saan tämänkin koneen nostettu pystyyn ja katsottu toimikta edes. Tää tuli tosiaan ostettu Ruotsista. Vähän niinku ilman näkemättä, niin ei mitään haju onko siellä moottorille sisässä, mutta toivotaan, että se toimii. Niin ja pukki täytyy kans rakentaa täällä. Mulla ei ole yhtään tommoista tosi vahva pukki, mikä kestäis ton yli 350 kiloisen koneen, niin tästä tarvitsisi semmonen nyt väsätä ja nostaa kone siihen ja ehkä vielä kokeilla sitä käymään. Odotan kyllä innolla, että miltä V8 mahtaa kuulostaa pukis. Kyllä kuivana käymään. Se on varmaan ihan fiksun kuulonen. Entä miltä se mahtaa tälle puhelimen mikrofonista kuulostaa? Mulla hävisi GoPro, missä oli tommonen kunnon mikki kiinni. Tuossa pari viikkoa sitten oltiin veljen purjeveneen kanssa purjeuskilpailuissa ja heitin sen jossain kohtaa sen GoProista sinne sisälle ja näin vaan, kun se pomppisi sinne pilssiin ja sinne hävisi. Ihan kuin tuhka tuulee. Koko vene etti sen läpi, mut ei vaan löydy. Ne, kenellä on veneen, niin tietää, millainen musta aukko se pilssi on. Ja vähän ehkä jotain siivostakin täytyy tehdä ennen kuin tuota kaunukaisi lähtee nostamaan pystyyn. Täällä on tätä romua niin pirusti. Tää lukeutuu niin romuihin kanssa. Kauhean ongelmapesäkin on ollut uudesta asti. Noin, sit on eka moottoripukki valmis. Tää on nyt tuolla 2,5 levikalla, mikä painaa sen 250 kiloa. Täytyy vielä tehdä täällä 3,5 kiloa, se oli hieman vahvemmasta. Varmaan 2,24 yhteen tuohon pystyyn ja sama homma alla. Ja sitten ihan matalampi, kun siihen tulee sitten renkaa talleen, niin se on vielä siirreltävä. Sitten tulee vähän näppärämpi. Vähän jännittää, että mitä kakkosnelonen sanoo, kun tämän hirveän laittaa siihen, mutta ei kakkosnelonen ikinä pettänyt. Tuskin pettää tälläkään kertaa. Ja alle tosiaan vielä pyörivät vaunupyörät, niin helppo liikutella vaikka täällä hiekkapihallakin. Joo, napata sit toi kehikko pois tieltä ja katsotaan miltä se oikeesti näyttää. No niin, sit on kehikko pois päältä ja eka kertaa se on paljastettu kokonaan. Tää on siis ihan tajuttoman kokoinen laitos. Sitä ei varmasti videolla saa selvyt kuin iso tää oikein on. Tää muovikoppakin on niin valtava, että täytyy varmaan jollain nosturilla nostaa pois tästä päältä. Siinä on neliheppa se Yamahan koppa. Se hiukan suhteuttaa, että minkä kokoinen toi ison vehkeen koppa oikein on. Ja näähän oli maailman tehokkain perämoottori silloin, kun tämä tuli. Ja taisi olla myöskin fyysiset mitoiltaan maailman suurin, maailman painavin ja taisi olla iskutilavuuskin maailman suurin. Ei ehkä se paras vauhtivenemoottori, kun tää ei tosiaan ole kevyt, mutta kyllä kaikki iso vaan on kaunista. Ja oli kyllä fiksusti toi kehikko. Siellä olisi valmiiksi hitsattu mutterit tonne, niin ei tarvinnut kuin pultit ottaa irti ja se nousi sit pois. Tämähän on Yamahan alkuperäinen kehikko. Vaikka tämä uskon olekaan, niin se, kenet mitä Ruotsista ostin, niin hänellä oli tullut ihan uudet 300 V8 jammut siihen, niin pisti tämän sitten tähän uuden Yamahan koppaan, minkä hän oli tehtaat saanut. Eikä tämä pysy tässä nyt pystyssä tämmöisen kanssa. Se on pultattu tonne. Ja sitten tuolta ohjausvarsi pultattu kiinni tähän koneen kilpeen. Se pysyy nätisti pystyssä sen aikaa, että sitä lähtee nostelemaan. Katsotaan sitten, mitä täältä kopan alta oikein löytyy. Tää on tosiaan eka kerta, kun mä itekin pääsen näkemään, että onko se jo moottori vai tiiliskivi. Tuolla on vielä kolmas kaava edessä.
sit se tarvitsis jollain saada nostettu pois. Sit täytyy varmaan ottaa kaksi kättä. No niin, sieltä se nousi. On niin paljon peitetty muovia kaikki, et paljon ei mitään pääs näkemään, mut on se kaunis. Ja on muuten hieno tää koppakin. Se on tehty aika aerodynaamiseksi. Kyllä tätä kelpaa katella sit, kun tää on veneen perässä. Tässä näkee vielä tota koko eroa. Mut joo, tästä tarvitsis nyt ainakin täältä päältä saada näkyen tää muovi pois, niin vauhtipyörä on varmaan tuolla, niin sinne saisi pultattu ton lenkin kiinni. Sen jälkeen mä aloin suunnittelemaan, että millä virityksellä mä tätä lähden nostamaan pystyyn. Joo, se lähti ihan repäisemään siitä irti ja sieltä löytyisi vauhtipyörä. Ja täältä pääsee nyt näkemään myös tän jakohihnan, mikä oli itse semmonen vähän kysymysmerkki, koska se ei ole hankala vaihtaa, mutta se on aika kallis osa. Se on useamman satasen, kun sen ottaa hihnan kiristäjä noiden kanssa. Mutta tämä näyttää oikeinkin hyvältä. Ja näissä ihan vaihtoväli on vaan, mitä Yamaha suositteella on, se 1000 tuntia. Ja tällä vehkellä ei ole menty, kun en nyt tarkkaan muista, mutta karvan yli 300 tuntia taisi olla. Ja sitten ei tarvitse vielä huolehtia. Oikeinkin positiivinen näkyy. Olen tyytyväinen. Ja tässä nyt näkyy, minkä takia tämä Yamahan työkalun erikoisen mallinen. Normaalisti tämä on ihan tasainen, missä on vaan reijät. Monessa muussa koneessa, niin siinä on helppo tehdä vaikka levystä itse semmoinen työkalu. Mutta tässä on nämä vauhtipyörän pultit tälleen pystys. Ja nämä on ne reijät, millä tämä nyt pitäisi pultaa kiinni. Tämä on vähän eksoottisemman mallinen. Tämmöistä ei olisi niin helppo tehdä itse. Ja se tulee tohon kiinni. Ja 3 pulttia kiristetään tonne. Sen jälkeen nostolenkki paikalle ja ei kun nostamaan ja katsotaan, kun serpi koko kampeakselen tuolta lohkossa tulos. No, toivottavasti ei. Nämä on viralliset työkalut, niin näin sitä kuuluisi nostaa. Tässä nyt tosiaan näkeekin, että eihän tänne mitään nostolenkkejä enää voi tehdä. Tämä on vähänkin modernimmat koneet, nämä on niin täynnä kaikkea tavaraa. Ei tänne semmosia mahtuisi, vaikka ne mun mielestä fiksui olisikin. Joo, mä tarvin tuossa nostoshiukan auttavia käsiä. En tänään tänne saanut semmoseen, niin täytyy nostaa pystyyn sit vasta seuraava video, kun mä saan jonkun kaverin tänne jelppaamaan. Varmaan joku tommonen taljaviritys täytyy tehdä, millä mä nostan sen sit ylös ja lyödään se tohon pukkiin kiinni. Joo, hei kai siin. Nähdään taas seuraavalla videolla. Ja muistakaa tilata kanavaa. Morjes!